varmasti se lentokoulutus on semmoinen, mikä on helpostikin siirtys tänne. Riippuen nyt siitä, että jos ajatellaan, että jos Suomessa vedetään muutenkin tämä lentokoulutus, alkeislentokoulutus yhteen pakettiin, yhteen paikkaan, niin halli voisi olla yksi semmoinen paikka, missä sitä pystyttäisiin kyllä hyvinkin toteuttamaan. Uskoisin, että varmasti lähes jokainen kenttä olisi valmis vastaanottamaan tuommoisen lentokoulutustoiminnan, mutta ehkä varten otettavia, jos ajatellaan, niin varmaan tässä lähiympäristössä Pirkkala, Tikkakoski ja varmaan Porekin haluaisi pitää siellä koulutustoimintassa. Mikä sun näkemyksen mukaan puoltaisi juuri hallin valintaa? Ilmatila on varsin sopiva siihen, ei ole suuria asutuskeskuksia ihan vieressä. Koulutustoiminta pystytään toteuttamaan tässä kohtuu lähellä kenttää. Kenttä on erittäin hyvä, pitkä kiitotie, leveä kiitotie. Laitejärjestelmät on modernit, eli ihan vastaavat mitä näillä parhaiten varustetulla kentillä Suomessa. Täällä on erillinen tutkapiste, eli pystytään käsittelemään kohtuusuurta määrää koneita. Periaatteessa trullaus tai asematasot on, täällä löytyy isoja asematasoja, mihinkä saadaan koneita mahtumaan. Ei tarvitse rakentaa uusia tiloja. Tietenkin tuo TK on jäänyt tyhjäksi tuonne, niin siellä on myöskin koulutusluokkatilaa, hallitilaa ja muuta niin vapaana, että periaatteessa infra on aika lailla niin kuin valmis siihen tarkoitukseen. Kun on tämmöinen pienempi pitäjä tässä, niin jos halutaan, että pitäisi olla siinä 100 000 ihmisen kaupunki siinä kävelymatkan päässä, niin sitähän meillä ei tässä nyt ole sitten tarjota.